No niin, nyt mä teen tämmösen tallipäivävideon. Katsotaan millainen tästä tulee. Mitä? No, mulla on syystakki. Mä olen myös käyttänyt tätä keväällä. Sitten mulla on vaan huppari ja sen alla pitkä hihanen. Eikä ole kylmä. Normaalit ihmiset käyttää jo talvitakkeja, kuten tämä toinen Iida tässä. Tai minä tässä, näin, laskettelutakki. Ja Vilmakin käyttää ja Rosakin käyttää tuolla. Eli siis Iida on... Eli Iida on epänormaali, kypsymätön erakko. The jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell. Täällä me Iidan kanssa ahkerasti siivotaan. Iida siellä luuttua, ei kun anteeksi, minä luuttua lähtee ja Iida siellä orjana nostelee kamoja. Sieltä hyvä just noin ja täällä mä vähän nää luuttua. Tuutorista rikkaa. Täällä me nyt siivotaan ja näin paljon likaa Iida on aiheuttanut. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the